täyttänyt 3. vuosikurssille Finsk NO-sivustolle. Huoneeseen jäi 2 oppilasta, jotka voisivat vähän kertoa, miksi he lukevat suomea. No miksi sinä, Andras Bertok, haluat oppia suomea? Mä aloitin opiskella suomea, koska minun pääaine on englantia ja minun ystävieni, jotka opiskelevat myös englantia, he sanoivat, että jos mä haluaisin opiskella jotain pieni kieltä, siis se olisi hyvä, koska jos mä opiskelen jotain suurempi, Unkarissa ei voi tehdä mitään erikoista. Hyvä ajatus. Entä sinä, Susanna? Oikeasti minä en halunnut opiskella suomea, mutta mä kuulin, että tässä voi opiskella. Mä halusin vain opiskella jotain muita kieltä, en kuin englantia vai espanjaa. Ja sitten kuulin, että tässä voi opiskella suomea ja mä kokeilin ja mä vain tykkäsin ja sitten mä jäin siinä. Oletko Budapestissa oppinut puhumaan niin hyvän suomea, vain Budapestissa? Minusta ei, koska tässä Budapestissa äätissä mä olen opiskellut kaikki kielioppia, mutta mä olin Suomessa ja sen takia, että mä osasin jo silloin oikeasti vain kaikki kielioppia, sitten siinä mä vain voin harjoitella. Ja olet ollut Suomessa? Joo, totta kai. Mä olin siinä lastenhoitaja ja silloin mä opiskelin puhua suomea. Entä sinä, Andras, oletko paljon ollut Suomessa? Minä en koskaan ollut Suomessa, mutta haluaisin mennä ehkä ensi kesällä. Se olisi kiva. Mitä haluaisit tehdä Suomessa? Ensin mä haluaisin vaan käydä kaikki suurissa kaupungeissa ja sitten ehkä mennä siihen opiskelemaan. Joo. Sinä puhuit jostakin kirjallisuuskursseista. Mitä suomalaisia kirjoja olet lukenut tai mistä pidät? Mä olen lukenut esimerkiksi 7 vejestä. Mä pidän siitä paljon. Ja olen lukenut myös Juhani Ahon Rautatie ja täällä Pohjantähden alla Väinölinnasta. Ja myös nuorena nukkunut Sillanpäästä. Entäs uusia kirjoja tai uudempia kirjoja? Mä olen lukenut osan Sofia Oksasen Stalinin lehmeistä. Miten tykkäsit siitä kirjasta? Se oli hyvä, mutta ja valitettavasti mulle ei ollut vielä aikaa lukemaan koko kirjaa. Niin. Oletteko kiinnostuneita Suomen musiikista? Joo, mä olen kiinnostunut. Mistä? Mä tykkään totta kai Sibeliuksen musiikkia, koska hän on klassillinen. Ja sitten mä tykkään vielä paljon Zen Cafén musiikista, siis sen takia tykkään Samuli Putron musiikista myös. Ja sitten Anna Puu on aika kivaa minusta, koska mä voin ymmärtää hänen laulamisen helposti. Ja sitten tykkään vielä niitä rockbändiä, esimerkiksi Nightwish vai Apulanta. Ja nyt en osaa sanoa enää. No niin, Andras, oletko kiinnostunut musiikista? No joo, todennäköisesti mä kuuntelen yleensä heavy metallimusiikkia, mutta mä pidän paljon esimerkiksi Irvinistä ja Hectorista myös. Siis minusta he ovat todella hyviä. Seuraatteko jotain urheilua, Susanna? Mä en oikeasti. Mä en ole suuri urheilumies vai mitä. Entäs Andras?
Jos minulla on mahdollisuus, mä pelaan jalkapalloa ja menen pyöräilemään ja retkeilemään. Mutta nykyisin minulla ei ole liian paljon aikaa, siis en todella voi tehdä mitään urheilua. Niin.